Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 9. The Legend of Zelda The Wind Waker HD-läpipelujaksoa. Viime kerralla me jäätiin tänne Forest Haveniin, jäätiin tuota tänne kohtaan. Mulla kävi semmonen pieni kämmähdys, että mä siis mielestäni kyllä tallensin tämän pelin viime kerralla, mutta mä jouduin silti niinku juoksemaan takaisin tänne, eli se ei sitten, en mä tiedä olinko mä vaan tehnyt tallennuksen jotenkin väärin vai eikö se ollut vaan muusta syystä sitten tallentanut sitä sijaintia, johon mä olin jäänyt, niin piti heti tässä aamusta tapella tuon kanssa, että mitenkä meikäläinen saa tämän tuota homman toimimaan. Niin täällä on tämmöinen korokki. Mitäs hänellä on asia? Congratulations, Swordman. It appears you have finally gotten the Deku Leaf. Joo, kyllä saatiin. Niin me saatiin tuo Deku Leafikin viime kerralla, niin nyt voidaan lennellä paikasta toiseen. That eerie looking island over there is home to the Forbidden Woods. Makhar is trapped within somewhere there. Ai niin joo, ja tuota, meillä oli tosiaan sellainen tilanne, että tuo joku näistä korokeista on pudonnut, vangittu, en mä tiedä, hävinnyt tuonne Forbidden Woodsiin, ja meidän pitäisi käydä pelastamassa se. Ja nyt tuota me päästään heti ensi alkuun käyttämään tätä Wind Wakeria, koska tässä pitää osata käännellä tuota tuulen suuntaa. Ottakas mä yritän muistella, miten se Windhymni meni. Eikö se ollut, että niinku ylö, eikö hetkinen, mitenkä se toimi? Väärä nappi. Ylös, vasen ja oikea. Eikö se ollut noin? Joo, oli se näin, hyvä. Koska tätä joutuu käyttämään tässä kohden nyt aika paljon. Ja nyt pitäisi sitten kekata, että mihin me halutaan tuon tuulen puhaltavan. Jos mä pistän sen niinku westiin, niin meneekö se sitten oikeaan suuntaan? Vai hetkinen, koska siis mä tahon niinku tavallaan tuonne saarelle todennäköisesti pudota. Koska nyt pitää siis tehdä sillä tavalla, että tuulta hyödyntäen lennetään tällä Deku Leafillä oikeaan paikkaan. Mä en tiedä auttaako tuo tornado meitä jotenkin siinä, mihin meidän pitää mennä, mutta eiköhän me tällä tavalla päästä tuonne saarellekin sitten. Jos meillä vaan riittää tuo magic power vai mitä tää on, jota tää käyttää, tää tyhmä leafi. Tääkään ei oo meikäläisen suosikki ite, mitä se pelissä tää magic leafi. Suoraan sanoin, tai Deku Leafihän se on. Ja joo, ja nyt pitää sitten vielä soittaa tuota Wind Wakeria siitä, että me saadaan se puhaltamaan. Onko tuo hetkinen, mikä suunta tuo on? Taas mä painoin tuota vasenta tattia, mun pitää painaa oikea, eli ylös, vasen ja oikea, noin ikään. Ja pitäisiköhän meidän pistää se nyt niinku, onkohan se Northwest, mihin meidän pitää laittaa se tuuli puhaltamaan. Joo, kyllä, kattokaa, meikäläinen on oppinut jaksojen välillä ilman suunnat. Ja nyt meidän pitää sitten odottaa, että tuo tornado tulee oikealle kohdalle ja lentää sitten sen avulla tuonne. Ja tosiaan meikäläinen on paljon puhunut siitä, että tää läpipelu on mulle, tulee olemaan mulle tavallaan niinku osittain blindi, koska mä en ole tätä koko Wind Waker HD:tä pelannut. Niin tästä alkaa nyt sitten se blindi-osuus tätäkin läpipeluuta, että tuota kohtaa edemmäs mä en ole ihan varmasti ikinä pelannut. Mä oon joskus tunaronnut tähän samaan saakelin kohtaan parikin kertaa. Ja sanoi, että tässä on muuten checkpointi tässä saarella, niin ei tarvitse kovin kauas mennä, ja joo, olihan siinä. Mutta niin, mä oon tuohon kohtaan tunaroinut, että tuosta mä en oo ikinä mennyt eteenpäin, eli nyt alkaa tavallaan sitten se blindi-osuus meille, ja nyt tuu. Ja tämä muista tässä kohdassa oli typerä, että jos missaa tuon tornadon, niin sitten saa odottaa vähän sen, että tuota pääsee uudestaan yrittämään sitä. Mutta onneksi tässä pelissä kuolemilla ei ole oikeastaan minkäänlaista merkitystä. Nyt jos hypätään, niin meidän pitäisi kerätä hyvin siihen tornadoon ja sen kautta tuohon. Nyt täytyy vasta muistaa väistää noita lentäviä vihollisia, eli jos mä vähän niinku kierrän vaikka täältä oikealta päin, niin mun pitäisi hyvin pystyä menemään. Toki toivotaan nyt, että mulla taas vaan riittää tuo magicki. Joo, hyvinhän se riittää. Tai no, ehkä se on ihan ymmärrettävä, että se riittää, kun tänne on kuitenkin tarkoitus mennä. Ja nyt ennen kuin nuo tulee lyömään mua alas tai mitään, niin juostaan Forbidden Woodsin ja päästään tänne blindin osuuteen. Mä kyllä ootan kovasti tätä. Ja Forbidden Woods, kattokaa, muistin vielä paikan nimenkin oikein. Ei olisi ollut ensimmäinen kerta, kun mä olisin puhunut ihan jotain omieni paikan nimestä. Mutta joo, tuota, viime Zelda Wind Waker-jaksosta, jos katsotte tätä läpipelua tavallaan siinä järjestyksessä, kun tää tulee, tai siinä samaan aikaan, kun tää tulee, niin siitä taitaa nyt ollakin jo joku viikko tässä välissä. Mutta mulla on syy tähän, koska tässä videoiden välissä on ollut näitä teknisiä ongelmia, niin vain turkasen paljon, siis oikeesti mä oon varmaan joskus puhunutkin siitä, että tekniikka on kivaa, mutta samaan aikaan aivan hanurista, jos se ei toimi. Ja mulla oli just nyt semmoinen tilanne, että siis ei vaan niinku, mä olin siis tuota, oisko ollut, tänään on siis tuota tiistai, kun mä kuvaan tätä. Mä olin lauantaina, heräsin normaalisti, olin nukkunut yön hyvin, ajattelin, että hei, vois nauhoittaa vähän Zeldaa vai Crashia, kun mä olin nauhoittanut, mutta kumminkin, mietin, että vois nauhoittaa videon. No meikäläinen menee koneelle hyvin nukkuneena, olin seurannut siinä syödäkin jo ekaksi. Sitten kun meikäläinen saa mun Windowsin auki, niin jaa, ei saada nettiin yhteyttä. Ei oo ensimmäinen kerta, kun Windows valittaa siitä, että nettiin ei saada yhteyttä. En siitä hämmentynyt mitenkään sen enempää. Annoin oikeastaan asian vain olla, käytin nettikaapelin pois. Se ei auttanut.
käytin netin kiinni, koska ei olisi ollut eka kerta, kun se pätkii muutenkin. Sitten kun sekään ei auttanut, mä rupesinkin vähän miettimään, että hetkinen, mikäs täällä on? Mulla siis tuota tulee tosiaan tietokoneeseen netti Ethernet-kaapelilla, eli mulla on siis langallinen netti. Niin mä tuota asensin Windowsin sisäisesti uudestaan mun nettiajurit, LAN-ajurit. Ja sekään ei auttanut. Mä käytin vielä siis yhteensä jonkun niinku 20 minuuttia, melkein puoli tuntia siihen, että mä yritin vaan troubleshoottaa asioita, mutta ei saakeli, mä en saanut mitään toimimaan. No sitten mä jouduin uudelleen asentamaan Windowsin, mikä on kyllä yksi suurimmista. Se ei ole iso asia, mutta se on just semmonen niinku, siinä kumminkin menee se joku puoli tuntia, kun se eka lataa ja asentaa. Sitten sun pitää setuppaa käyttöjärjestelmä uudestaan, asentaa kaikki sovellukset, setuppaa ne siihen kuntoon, kun ne oli ennen nollaamista. Siis ihan jumalaton työmaa. No sitten kun mä yritin, siis mä asensin tietty mun niinku näytönohjaimen ajurit uudestaan, koska mä haluan mahdollisimman hyvää suorituskykyä ja vakautta mun sovelluksissa koneella. Niin tuota ne asentelin. Sitten mä asensin mun editointiohjelman, jota mä käytän DaVinci Resolve. Ladakkaan muuten ehdottomasti DaVinci Resolve, se on täysin ilmainen ja ehkä paras editointiohjelma, jota mä oon itse käyttänyt. On vaan aika paljon koneelta vaativa, mutta se on tosi hyvä. Niin tuota asensin Resolven, ja sitten mä saan ilmoituksen siitä, että ahaa, tuota, mun uusimmat näytönohjaajan ajurit tuottaa ongelmia Resolven kanssa. Ei saakeli. Eli siis tuota, tilannehan oli siis se, että mä en pystynyt niinku nauhoittamaan, tai siis mä pystyin nauhoittamaan videoita, mutta niiden editoiminen oli vähän sen hankalampaa, koska mä en siis saanut mun editointiohjelmaa auki. Ja tässä on muuten nyt tämmöinen pieni kikka, että pitää heittää tällä pähkinällä tuota, mikäli olikaan suojamuuri tuossa oven edessä. Ja voi ei, täällä on taas näitä typeriä vekottimia. Ja mä en muuten nyt siis ole varma, mutta mä luulisin, että tässä kohdassa täytyy osata jo vähän liidellä. Tai ainakin mä liitelen kaiken varulta. Mä lähden vaikka tuolle puolelle oikealle ekaksi. Joo, kyllä tässä varmaan pitää osata liitää. Ja noiden päälle tuskin saa laskeutua. Mutta niin tuota, mä nyt ratkaisin sitten tämän mun ongelman sillä tavalla, että mie tuota. Mä asensin siis, mä oon siis käyttänyt ennen noita Nvidian niinku gaming ready, game ready drivereita. Niin mä vaihoin nyt ne game ready driverit pois ja otin tommoset jotkut, mikkähän ne oli, joku studio driverit, kun nää on nimeltään, mitä mä nyt käytän. Niin niillä sain nyt sitten tämän ongelman korjattua ja hyvin toimii, koska siis mä saan nyt tosiaan Resolven auki. Mitään muita ongelmia ei ole vielä tähän mennessä ilmentynyt, ja mä tosiaan tuossa viikonlopun aikana striimailinkin Mario Kart 8, ja ne oli kyllä oikein mainioita striimejä, että siis mä taisin jossain kohin puhua, että mä en tuu striimejä tällä kanavalla nyt mitenkään erityisemmin tekemään, ja mä haluan vieläkin pitää mun pääasiallisen sisällön tuota videoina. Mutta nyt varsinkin, kun ei pystynyt striimaamaan niiden teknisten ongelmien takia alussa, kun mä en ollut kekannut vielä, miten mä saan korjattua sen ongelman, niin täytyy kyllä sanoa, että oli oikein mukavaa. Siis striimaaminen on tosi hauskaa silloin, kun se toimii. Siinä tuota perjantain striimissä, jonka mä tein, niin tuota, ei kun niin, se oli muuten perjantaina ja lauantaina striimasin, pahoittelut kymmähdyksestä. Niin tuota, siinä perjantain striimissä oli vielä vähän ongelmia, mutta lauantaina mä sain striimattua siis 2 tuntia ilman mitään ongelmia. Ja tota, itse asiassa mä en muistais, että mä oon pelannut mitään muuta Zelda-peliä, mutta mä oon joskus tyyliin kattonut läpipeluta jostain toisesta Zelda-pelistä. Niin nää on ihan käteviä, mun täytyy tavallaan ampua tuota tuulta noihin päin. Mä haluan kokeilla tämmöstä kikkaa. Siis mä varmaan pystyisin tekemään sillä, että mä menen tähänkin kyytiin ja ammun. Tai no itse asiassa jos se vaan on mahdollista, niin mä teen näin. Joo, koska toinen vaihtoehto olisi ollut se, että mä olisin tavallaan eka ampunut tuota tuulta ja sitten hypännyt itse kyytiin, mutta se vaikuttaa huomattavasti riskialttiimmalta. Sehänpä tällä tavalla. Nyt ainakin päästään tuonne ihan perille asti. Mä muistan, että, tai itse, no en mä voi muistaa, koska mä en ole tätä peliä pelannut, mutta siis mä en, katsonkohan mä tyyli joskus Nindikseen jotain Zelda Skyward Swordia. Mä väittäisin, että siinä oli samanlaisia tollasia juttuja, tai no, ne on varmaan aika vaikea juttuja Zelda-peleissä, ainakin mä luulisin. Niin voisin hyvin olettaa, että noita on ollut. Mitä nuo on? Pystynkö mä ampumaan teitä grappling hookilla? Mä en tiedä, kun siis mä oon monesti miettinyt, että voiko grappling hookilla tavallaan ampua vihollisia. Saanko mä siltä jotain? En saanut, okei. Okay. Sitten vaan tehdään sinun vähän sen damagea. Auttaako nää hyppely nyt mitä? Okei, okay, ei auta. Koska siis mä väitän, että näihin pystyis lyömään grappling hookilla, mutta mä en oo varma. Ainakin se niinku näyttää tuota nuolta tohon, mutta se näyttää sitä muutenkin. Ehkä mä menen vaan eteenpäin ennen kuin nuo tappaa mut nuo viholliset. Ellei mun ole pakko voittaa, niin täällä on näitä piranhapläntien näköisiä kavereita. Okei, okay, mä oon nyt taas tosi niinku tehokas. Mä sanon, että joo, ei välitetä näistä, mutta mun varmaan vähän pakko välittää näistä, jos mä en tahdo kuolla. Ja ne on ihan tehokkaita myös väistelemään. Mä en tiedä, miten mä voin oikein osua noihin. Ja siis, tää on hankalaa, kun tulee uuden tyylisiä vihollisia, joita vastaan ei osaa taistella. Koska jos noista jotenkin pääsee eroon, niin mä oon hyvin iloinen.
tähän auttaa ainakin hyppylyönti, jos se osuisi. Siis mä en muistanut, että näitäkin vastaan taisteleminen oli niin hirveä ongelma. Siinä, kun mä joudun kiipeämään aluksi sinne paikkaan, johon mä jäätin viimeeksi lopussa, niin mä väitän, että mä pääsin sinne siinä niinku videossa paljon helpommin kuin mitä mä pääsin nyt offscreenillä, vaikka mä en edes selostanut asioita mitenkään. No, selostaminen auttaa mulla oikeasti keskittymään melkein paremmin välillä, eikä vaan melkein, vaan se oikeasti auttaa mua niinku keskittymään tehokkaammin. Koska en tiedä, monilla voi, tai voisi olettaa, että monilla niinku selostaminen nimenomaan tekee asioita vähän vaikeammaksi, että ei välttämättä niinku just pysty keskittymään, mutta se on ihan päinvastoin. Aina kun mä selostan jotain peliä, niin mä keskityn siihen niinku 100 kertaa paremmin kuin jos mä vaan pelaisin ja härjyisin siitä, kun mä en osaa pelata LOL. Koska mä siis oikeasti olen hyvin huono pelaamaan. Mutta siis kukohan noille nyt jotain voida tehdä. Tuu siihen lähelle, niin mä... No, älä nyt noin lähelle, mutta siis niinku vaikka siihen, niin mä lyön sua tuolla grappling hookilla. Itse, että noihin onkin vaikea osua. Ne osaa väistellä sen verran tehokkaasti. Ei. Ei saakutti. Mitenhän tuo pitäisi nyt voittaa? Koska mä luulisin, että mun on pakko tuhota tuo vihollinen. Ja se kumminkin tekee minun ihan ärsyttävästi damagea. Siis, mitä? Pitääkö mun sillä dekuliifillä tehdä jotain sinun? Pystynkö mä... No, mä luulisin, että mä pystyn tekemään sinun jotain. Pystynkö mä tyyli heittämään sitä kauemmasta? Ne on kyllä niin hyviä väistelemäänkin, että en mä osu niihin edes hyvänä aika. No niin, noin mä pystyn tekemään. Aa, nyt mä tajuan. Joo, ne on siis niinku lamautettava ekaksi tuolla tuulella ja sen. Ja joo, olipas kätevä. Hyvä, että tajusin melkein heti, mitä tässä pitää tehdä. Elikkä nyt sitten sinuakin ammutaan tuolla dekuliifillä. Ja pystynkö mä nyt vaikka grappling hookilla tekemään sulle jotain? En pysty, okei, mä vaan lyön sut tuoliaksi, anteeksi. Ihana ystäväisin, tai en mä tiedä, ei tuo kyllä mikään ystävä ollut minulle, koska hän yritti vahingoittaa minua. Mutta mihinkäs sitten? Täällä on pommikukka. Okei, sitä pitää hyvin suurella todennäköisyydellä käyttää. Mä en siis vieläkään, vaikka mä nyt mä en niinku tosiaan jopa tiedä, mitä nappia mun pitää painaa, että mä pystyn käyttämään näitä pommikukkia. Mutta mä en siltikään pidä näistä yhtään. Tuonne tarvitaan sellainen pähkinä tai pommi. Saadaanko me semmoinen tuolta? Ammutaanpa siitä vähän tuulta ekaksi tuonne päin ja lähdetään kattelemaan. Siis mä en ole tässä ihan varma, mutta jos me saatiin dungeon mappi, niin mä luulisin, että tää on nyt semmoinen dungeoni taas vaihteeksi, mutta tää on ainakin ollut huomattavasti helpompi kuin Forsaken Fortress, jossa me oltiin joku jakso sitten. Tai ei me siltä jumissa oltu, mutta minä olin siellä vähän jumissa, kun mä en tiennyt mihin pitää mennä. Tää on huomattavasti helpompi ollut tähän mennessä. Toki ei sitä tiedä, missä kohin tääkin yllättää, ja tästä tuleekin joku ihan sairaan vaikea. Okei, tuon pystyi onneksi tuhoamaan vaan niinku ihan lyömällä. Mä ajattelin, että mä olisin tarvinnut jonkun tiettikö soihdun tai vastaavan sinne. Ja pystynkö mä pudottamaan tän niinku nätisti tähän? Pystyn, hyvä. Ja nyt sitten, jos me ammutaan tuulta tuonne päin, niin me päästään ei yhtään mihinkään. Ammutaanpa tuohon, niin me saadaan vähän sen enemmän tuulta. Joo. Siis täytyy kyllä sanoa, että nyt kun tähän näihin niinku Zelda-peleihin on päässyt vähäkään enemmän sisään, niin mä oikeasti tykkään ihan mielettömän paljon näistä pienistäkin putseleista. Mä oon yleensä vihannut kaikkia niinku ongelmanratkaisupelejä ja ylittä kaiken, koska mä oon ollut aina niissä niinku ihan mielettömän huono. Mutta tää on kyllä mukavaa, tää Wind Waker. Nää ei oo niinku liian hankalia nää putselet tässä ainakaan tähän mennessä ollut vielä. Eihän sitä tiedä, missä kohin tää peli yllättää ja lyö jotain ihan saakeli vaikeita putseleja, joita mä en osaa. Ja te ette näytä kivoilta. Mä luulen, että noita ei voi... Joo, noita ei voi lyödä, mä vaan otan niistä damakea. Täytyy kun mun nyt sitten niinku löytää reitti tuonne pähkinän luokse. Nää on salakavalia, mä en edes tiedä, mistä mun pitää mennä sinne, lol. Ne ainakin ympyröi sen täysin, että pitääkö mun jotenkin käyttää tätä dekuliippia? Voinko mä sillä tehdä jotain? Mun piti... Siis mä en edes tiennyt, että noin pitää tehdä. Mä ajattelin, että mun pitää puhaltaa nuo niinku... Mikkäli onkaan köynnykset pois, mutta mä pystyin puhaltamaan ton pähkinän. Onpa kätevä. Tätä mä just meinaan näillä ihanilla putseleilla. Mutta ottakaahan siis... Nyt joku voi muistuttaa mua kommenteissa, että niin Lare sanoo tykkäävänsä putseleista. Ottakaa sitten, kun päästään pelin loppuun, niin siellä on joku sairaan vaikea putsele, niin sitten mä kirroin tätä peliä ihan täysin, että tämä on aivan kamalaa, en minä osaa tätä pelata huono peliä näin päin pois. Okei, mä en tahdo sanoa peliä huonoksi vaan siksi, että mä en itse osaa pelailla tätä. Tää on oikeesti tosi hyvä peli, tää Wind Waker HD, siis mä oon vieläkin tosi surullinen siitä, että mä en oo aiemmin päässyt niinku tavallaan sisään tähän peliin, enkä mä oon aiemmin edes yrittänyt pelata tätä, koska tää on siis ihan älyttömän miellyttävä peli. Jos teillä on vaan Wii U tai Wii tai GameCube, kaikki alustat, joille tää peli on siis tullut, niin pelatkaa ihmeessä ehdottomasti tää Wind Waker, siis hommatkaa tää ekaksi ja sitten pelatkaa tätä. Tää ei paljon maksa Wii Ullekaan tyyliin, siis varmaan saatte alle 20 tämän Wind Wakerin. No okei, ette välttämättä alle 20, mutta niinku maksimissaan 30 joudutte maksamaan Wind Wakerista. Tee tästä HD-versiosta vielä, niin ostakaa tää on ihana peli, mä tykkään tästä hyvin paljon.
Ja jos Lari voi suositella sitä, niin se todennäköisesti on hyvä peli. No okei, ei tarkoita, että jos minä voin suositella sitä, niin se on hyvä peli, mutta sovitan, että se sittenkin tarkoittaa sitä LOL. Siis enkä mä oikein tänään taas tosi selkeä sen kanssa, että mitä mä yritän sanoa. No ei se mitään. Se ehkä johtuu siitä, että kello on 8.38 aamulla, kun mä kuvaan tätä. Siis tätä on kyllä kanssa niinku tämmönen vakio puheenaihe, että hei, minä kuvaan tätä videota liian aikaisin aamulla. No ei se nyt haittaa. Mä oon huomannut, että siis mun on ihan turha yrittää niinku kuvaa. Mä ois varmaan pitänyt heittää tuo pähkinä ekaksi. Mutta niin, mä oon ihan turha yrittää kuvaa videota niinku aiemmin tai myöhemmin, koska en, siis mä kuvaan näitä just silloin, kun mie itse haluan. Se riittää mulle. Ja joka tapauksessa saatte nämä videot vasta myöhemmin niinku illalla aina. Ja tosiaan mä kysyin, olisiko se ollut viime Crash-videossa. Mä en sieltä varmaan nyt tuu kummiskaan tähän pelailuun ottamaan kommentteja, mutta mä siellä kyselin, että mihin aikaan mun pitäisi julkaista videot, niin mä voisin pistää sen saman kysymyksen tähänkin jaksoon. Eli mikä on sellainen niinku kellon aika, jolloin te tahtoo sitten nähdä multa aina uuden videon, koska mulle se on siis lähtökohtaisesti ihan sama. Mä kuitenkin tosiaan nauhoitan näin aamulla, mä oon tähän mennessä ajastanut 4. Mä muistaisin, että joku puhuu, että kello 1 olisi hyvä aika, että multa tulisi aina uusi video, niin se tuota passaa mulle. Mutta jos on jotain parempia aikoja, niin kuin, jotka just teidän aikatauluun sopivat, niin sitten voitte laittaa niitä tuonne videon kommenttikenttään. Ja siitä mun on kyllä kans niinku pakko oikeasti kiittää kaikkia. Siis tää kanava on aivan niinku taas ihan hirveämmoiseen kasvuun lähtenyt. Toki mä oon tehnyt sen Luken kanssa sitä Lego Star Warsia. Jos ette muuten ole mun ja Luken Lego Star Warsia kattoneet, niin mitä te edes teette täällä? Menkää katsomaan mun ja Luken Lego Star Warsia. Mutta että siis niinku, se on kyllä vaan, siitä on kyllä ihan suorastaan kiitettävä, että te olette jaksaneet niinku munkin kanavalle tulla ja olette näitä videoita kattoneet, koska siis sillä uusimmallakin Crash-videolla, sillä on tyyli herra jumala joku yli 200 näyttökertaa, mikä on aivan silleen, mun video, yli 200 näyttökertaa, mun kanavalla ei ole niin paljon tilaajakaan, että se on vaan hämmentävä. Hetkinen, mitäs te olette? Te ette näytä kivoilta. Saanko mä näin jollain Spin Attackillä tyyliin veken jo osaan? Onko tuolla jotain tuolla alhaalla? Sillä on chesti. Mikä? Onko nää jotain merisiilejä? Okei, merisiili tuskin näyttää ihan tältä, mutta sovitaan, että nää on merisiilejä nää kaikki. Ja tästä kyllä taas näkee Wii Uun suorituskyvyn tää vähän yski, kun täytyy vetää pois näitä merisiiliä. Merisiilejä. Sanokaa mulle, mikä näiden oikea nimi on, mä en tiedä mitä ne on, mutta täällä on nyt parempi olla jo tosi hyvä aarre, kun me tultiin tänne. Yellow Rupi, me saatiin 10 rupia. Ja oho, meillä on jo 400 niitä. Käydäänpä kaupassa heti seuraavalla kerralla, kun pystytään. Voidaan taas ostaa paljon tavaroita, joille mä en vieläkään tiedä käyttötarkoitusta, koska mä en ikinä jaksa lukea mitään, mitä tää peli sanoo. No ei se haittaa. Ja mitäs tää, täällä on taas näitä ihania köynnöksiä, minä niin pidänkin teistä. Nyt täytyy, mut siis mä oon oikeesti niinku ylpeä itsestäni, että mä sain sen yhden putselen ratkaistua ihan vahingossa. Vaikka se olikin vahinko, niin mä oon silti tosi ylpeä itsestäni, koska mä en olettanut, että mä olisin saanut sitä ratkaistua. Ja jos mä en olisi saanut sitä vahingossa ratkaistua, niin mä tuskin en olisi saanut sitä ratkaistua. Ja nyt tota, mun täytyy hetken aikaa miettiä, mitä mun pitää tehdä. Tuon voi ainakin hajottaa pommilla. Hajotetaan se pommilla. Mä ehkä vaan jätän sen tähän ja sen jälkeen juoksen itse äkkiä karkuun ennen kuin mä kuolen siihen. Noin ikään. Ja siis sekin on kanssa niinku näissä Zelda-peleissä, että heti kun vaan niinku omaksuu ne muutamat perusmekaniikat, niin sen jälkeen alkaa hyvin oppia, miten tätä peliä pelataan näin niinku muutenkin. Kattelin vielä muuten, että eihän tuohon videoon ollut tullut mitään kommentteja, kun mulla on taas tuota puhelimella täällä Creator Studio auki. Näin kaikki videon kommentit. Oli tänne siis tosiaan, ei niinku ollut tullut mitään kysymyksiä tai muuta. Tänne oli Mikkis-klipit kuitenkin kommentoinut, että taas kerran hyvä video, ja Masa P oli kommentoinut eka. Voi että, eka kommentti, se on kyllä. Mä vastasin siihen, että taisipa olla kanavan eka kommentti, koska mä oikeasti päätän, että mun kanavalla ei ollut tullut noita eka kommentteja ennen sitä. No saahan sitä tietysti juhlia, jos sattuu olemaan ensimmäinen, joka minun videon pääsee näkemään. Ja räjähtääkö tuo? Se räjähti, okei. Sitten me varmaan yritetään suunnata sinne. Ja tässä täytyykin olla varovainen. Mä juoksentelen nyt voi taas sanoa, nyt voi taas ottaa klipin tuosta. Tässä täytyy olla varovainen. Sitten 5 sekuntia sen jälkeen mä oon varmaan jo kerännyt kuolla näille piikkiköynnökselle. Nää kyllä näyttää varsin ikävän näköisiltä. En tahtoisi oikeasti olla metsässä, joka on täynnä näitä. Mutta joo, nyt täytyy löytää tuonne ovelle reitti. Ja siis kertaa dungeonin, tältä saa varmaan taas jonkun dungeon itemin. Okei, okay, anteeksi, mun pitäisi vähentää. Mun tavallaan pitäisi lisätä englannin lausumista, jotta mä oppisin sitä. Mutta mun toisaalta pitäisi myös vähentää sitä, koska mä tiedän, että kaikki inhoaa syvästi sitä, kun mä en osaa lausua englantia. Se kuulostaa semmoista kunnon ralli-englannilta. No ei se haittaa mitään, nää on kuitenkin vaan meikäläisen tylsiä pelivideoita. Tai ei voi sanoa tylsiä, mutta nää on vaan meitsin pelivideoita ja näitä katsovat kyllä ovat tottuneet siihen, että ralli-englanti on se juttu näissä. Ja olikohan se, ei tuolla on vielä chesti. Ehdottomasti otetaan chesti mukaan. Mitäs täältä saadaan?
Small key, okei. Mä en edes tiennyt tätä, tai niin mä unohdin täysin, että täällä on näitä small keytä. Ja mulla on muuten teoria. Mä pääsen tästä niinku hyppäämällä, ekaksikin lentämään tänne ylös. Sitten mä voin hajottaa näitä arkkuja täällä. Mut sen lisäksi mä pystyn menemään niinku tuonne sen avulla, että mä mulla katkesi ajatus sen avulla, että mä käytän tuota dekuliiffiä. Mutta ja se, tää on kyllä oikeasti mukava lisä tähän peliin. Huomattavasti helpottaa asioita. Mä haluan nyt hajottaa nämä kaikki ruukut. Katsotaan, mitä niistä saa mukaansa. Ja nyt kun siis on, on tää dekuliiffi, niin se tekee kyllä niinku... Se tekee siinä mielessä asioista helpompaa, että jos mä meinaan epäonnistua tällä pommikukalla lentämisessä, niin mä pystyn vaan tekemään näin ja liitelemään pitkän matkan. Nyt tuota seinää vasten, niin sitten tänne. Joo, vähän mä oon taitava. Eiku hei, me ollaan saatu tää jo. Voi hyvänä aika, mihin mun olisi sitten pitänyt mennä? Niin se oli tuolla, se on siis tuossa pommikuka... Eiku hän... Mihin mun pitää mennä? Olisiko mun sitten pitänyt mennä johonkin ylös? Vai onko täällä joku teljetty sisäänkäynti, johon mä en vielä päässyt? Jos tuonne ei pääse, niin tuo on se, johon mun... Eikö mä tulin täältä? Enkö tullutkin täältä? Mä oon nyt ihan hukassa jo. Apua. Käydäänpä kattoon. Tää on... Joo, tää on nyt se, jossa oli noita... Mitä? Merisiilejä. Mulla on jostain semmonen vaisu, että näiden nimi on joku Urshin. Mä en tiedä, miten se pitäisi ääntää, mutta semmosia mä väitän, että nää on. Mutta joo, me saatiin jo tuo small key täältä. Nyt pitää sitten keksiä, että siis mennäänkö me sitä vaan niinku ylöspäin oikeasti, koska sinne me ainakin päästään. Ja täältähän ei vissiin päässyt nyt mihinkään, koska tuossa on jo köynnöksiä. Okei. Okay. Tää on nyt taas tätä... Oi, tää peli oli ihana, kun tässä on puzzle sitten Lari 5 minuutin päästä. Tää on ihan perseestä, kun mä en osaa näitä puzzleja. Ei, tämmönen yksi on kiinni minussa. Aika söpöä, mutta lähde pois. Minä en tahdo noita merisiilejä itseeni. Mä sanon niitä nyt merisiileiksi, koska se on oikea nimi niille. Olkaa mitä mieltä tahansa. Tuolla on jotain. Pääsinkö mä sinne jotain kautta? Mä pääsen sinne täältä. Tuo näyttää kyllä ikävästi joltain mehiläistä tai ampiaispesältä, mutta... pystyisinkö mä tekemään hyppylyyni niin sinne, jos mä teen niinku... näin? Okei, se ei auta yhtään mitään, lol. Ois ollut siistiä, jos tuohon olisi pitänyt tehdä semmonen hyppylyönti. Mutta mä pakkoilen lähteä sitten ylöspäin, vai päästäänkö me tuolla small keyllä nyt johonkin muuhun huoneeseen, johon me ei aiemmin päästy, koska jos täältä ei pääse mihinkään, niin meidän on pakko mennä johonkin edelliseen huoneeseen. Siellä alhaallahan oli joku ovi siellä yhdessä paikkaan, sen mä pistin itselleni mieleen. Ja tosta mä kyllä otan vain damakea, joten tämä on varmaankin oikeampi reitti. Mä en saisi juosta näin nopeaa, mä tiedän sen, että tässä ei saa juosta niin nopea. Ottakaa, mä otan taas ryhdikkäämmän asennon. Siis mun täytyy saada tuota facecamia tai itteeni ylemmäs, koska musta tuntuu, että mä en muuten näy ikinä kunnolla kokonaan siinä facecamissa. Mutta joo, tehdäänpä sitten sillä tavalla, että mä vielä kertaalleen... Kattelenpa, että ei, kyllä se on pakko olla, että mä menen jonnekin toiseen huoneeseen. Täällä ei muuta ollut. Katsotaan, niin mä oon taas missannut jonkun ilmiselvän homman. Mutta joo, mennäänpä sitten takaisin päin. 23 minuuttia mennyt jaksoa. Tähän voisi toisaalta olla ihan hyvä pätkä lopetellakin, mutta en mä viiti vielä lopetella. Joku sanoi, että pidempiä videoitakin saisi olla, niin voidaanhan tästä ottaa vaikka semmoinen puolen tunnin jakso. Mulla ei itsellä ole oikeastaan mitään kiirettä. Yritetään nyt selvittää, että mihin mie täältä pääsisin. Tuossa on ainakin... Ei, tuo nousee ylöspäin, ja onko tuolla on lukittu ovi? Mennäänpä sinne sitten seuraavaksi. Koska mä luulisin, että sinne meidän on mentäväkin. Ja hyvä, mä ylsin tuohon, en olisi jaksanut kiivetä enää ylöspäin. Eli nyt meillä on small key, ja tänne, joo, tää näyttää oikealta paikalta. Tänne tarvitaan ainakin dekuliiffi. Ja mä haluan nyt kokeilla, pystynkö mä tekemään teille jotain näillä grappling-kuukeilla. Eli tainnutetaan sun ekaksi. Ja nyt pystynkö mä grappling-kuukkaamaan sua. Tai no se putoaa kyllä varmaan vaan alaspäin, ei anneta sen häiritä. Ehkä mä teen vaan sitten sillä tavalla, että katsotaan ekaksi oikeaan suuntaan, niin sen jälkeen tuodaan tuo kärry tänne. Vai että tämä ei nyt tuo heräs henkiin. Ennen kuin te tuutte tappamaan minut, niin mä hyppään tänne, lol. Vai että nyt kyllä varmaan vaan kaataa mut tästä. Annetaanpa vähän lisää vauhtia tuolle kärrylle. Niin kun, no ei ihan noin ikään, koska mä en päässyt yhtään mihinkään, jos mennään tuonne päin. Tai ammutaan tuota tuolla. Voi kato, siinä tuli tuommoinen tuplatappo, tai en mä siis ketään saanut tapettua, mutta tuplahyödy... Mä en enää edes yritä puhua, koska mä en oikeasti osaa lol. Tai kyllä mä siis yritän... Joo. Nyt te taas huomaatte, että on liian aamu mulle kuvata videoita. Tuo hämähäkki tai mikäli öttimöttiä, ne olikaan, niin kuoli hyvin tehokkaasti. Hienoa. Saadaanko me siitä semmoinen iso rupiakasa? Ei saada. Mä annan sun hyökkää eka, sitten mä tein hyppylyöni sinun. Noin, loistavaa. Siis tää Zeldakin on kans semmonen, että joka jaksossa alussa menee aina hirveästi aikaa siihen, että tavallaan oppii nää perusmekaniikat uudestaan, mutta sitten kun näihin pääsee kunnolla sisään, niin sitten lähtee taas tää
Hei apua, mun piti mennä tuonne. Okei, lol. Pystynkö mä tekemään noille roikkuville pähkinöille jotain? Mä luulisin, että pystyn, mutta mä en tiedä mitä. Mä en kummiskaan mun miekkaa pysty heittämään tai mitään. Mutta mä joka tapauksessa tarvin tollasen pähkinän. Okei, mä ekaksi kurmutan näitä vihollisia täältä vähän vähemmäksi. Eipä, että hei, mä voin leikkaa näitä myös miekalla, vai? Okei, en pysty. Mä edes itse hoksannut aluksi kokeilla, että voisinko mä miekkailla noita vastaan, mutta nähtävästi tosiaan en pysty. Ne tainnuttu kummakin. Sitten, yllänkö mä johonkin tämmösen, koska siis mä väitän, että mä tyylin tuohon yllä, jos mä teen tämän hyppylyönnin. Niinku, näin. Joo, ei, ne menee vaan poikki. Ahaa, eli mun on pakko tehdä jotain muuta kuin hyppylyönty niihin. Hyppylyönty. Paitsi onko täällä joku ovi, jossa mä en oo... täällä mä en oo muuten vielä käynytkään. Lähdetään katsomaan, mitä täällä on. Katsotaan, niin mä tulin jonnekin, mistä mä en pääs enää pois. Apua, nyt alkoi pelottamaan. No okei, ei vaiskaan. Hyi. Sanotaanko, että jos kävelisit huoneeseen ja tommonen tulisi sua vastaan, niin minä ainakin säikähtäisin. Onkohan tää nyt samanlainen mekaniikolta, että mun pitää ekaksi vähän liippata sitä päin, niin se tainnuttuu? Ei. Onkohan tästä vaan semmonen, että mun pitää lyödä sitä silmään tai jotain? Tai se ainakin sillä... Joo, sitä pitää vaan lyödä silmään. Eli tää on hyvin simppeli bossi. Ja tää spawnaa näitä merisiilejä. Okei. Ja siis, jos te tiedätte näiden oikean nimen, niin kertokaa, koska mä en taho sanoa niitä koko loppupelin aikaa merisiileiksi, jos ne ei ole niitä. Mä oon hyvin varma, että ne ei oikeasti siis kyllä ole mitään merisiilejä, mutta... Nyt siihen voi lyödä, hyvä. Montakohan lyöntiä tuo vaatii, että se kaatuu? No ei vissiin tuon enempää. Ja nyt et kyllä ammu minua enää yhtään enempää noita. Nyt täytyy ottaa taas vähän vähemmäksi näitä merisiilejä. Okei, se kuoli jo siihen, lol. Oli aika helppo bossi. Kato, jos tuo oli tän niinku dungeonin bossi, niin mä oon iloinen. Ja hei, tuolla on joku iso arkku. Mutta ekaksi me käydään kyllä ottamassa tämä. Saadaan paljon rahaa siitä. Ja me saatiin... Joku... Näette kultaiselta sulalta. Mä en tiedä, ollaanko me saatu noita aiemmin, todennäköisesti ollaan. Mutta mitä me oikein saatiin täältä? Lähdetään katsomaan. Olisiko tästä dungeon itemi tästä dungeonista? On iloinen, jos on. Me saatiin bumerangi. No tätä pystyy heittämään. No niin, se onkin kätevää. Nyt pitää sitten vaan keksiä, että mihin me mäpätään tämä. Koska mulla on, jos katsotaan taas mun Wii U gamepadia. Näyttää tältä. Tosi hienoa, hei. Siis tää on sääli, että mä en voi vieläkään nauhoittaa teille Wii U gamepadia. Mutta jos me otetaan vaikka tuo kaukoputki pois ja... Tai pystynkö mä vaan tekemään tällä tavalla, niin se menee siihen tilalle jo. Ja nyt kun mä painan Y:tä, niin pystyy heittämään. Mihinkäs tätä voi heittää? Ei yhtä. Okei, sitä voi heittää moneen paikkaan, mutta se ei tehnyt mitään. Ja se tulee automaattisesti mun luokse takaisin. Hyvä homma. Päästäänkö me... Okei, me ei päästä tuosta ovesta vielä pois. Joten pitää kekata, minne me mennään. Ja grappling hook. Eiku hei, pitääkö mun heittää noita tuolla? Katsotaanpa. Joo, pitää, loistavaa. Ja nyt tuo ovi aukesi. Olipas hauska pieni putsle. Tuo on taas niinku semmonen, että jos mä olisin ollut vähän enemmän vielä väsynyt, niin mä en olisi oikeasti edes huomannut sitä. Mutta hei, tuota, tässä välissä kun me saatiin meille uusi tällainen dungeon itemi, niin mä sanoisin, että me voitais lopetella tää jakso tähän. Paitsi että tähän mä en vielä halua lopettaa. Mä oon nimittäin hyvin varma siitä, että me joudun taas pelaamaan joku 100 miljoonaa vuotta taaksepäin, jos mä tuota lopetan tän nyt heti tähän. Niin ei lopeteta itse ihan vielä. Tää on hyvä, että mä niinku puhun lopetusta, ja se on heti, että okei, mä lopetan. No ei mulla ole mikään kiire tämän jakson kanssa. Mulla alkaa koulukin kuitenkin vasta tunnin päästä ja etätunnilla, niin mä kerkeen kyllä ihan mainiosti. Läksytkin on jo tehty hyvänä oppilaana etukäteen, niin ei mitään hätää. Otetaanpa nuo ukkelit kuitenkin pois täältä. Tuppa vielä vähän tänne päin, niin mä en ammu sua tuonne alas. Niinku, ei noin, vaan noin. Tämän kanssa tähtääminen on hyvin hankalaa. Mutta no niin, nyt se onnistu. Jos me saadaan semmonen... Ai, oliko siellä vielä joku? Pystynkö mä... Hei, voinko mä bumerangittaa teitä? Sano, että mä voin bumerangittaa teitä. Mä pystyn Jes, hyvä. Loistavaa. Tuo tekee elämästä helpompaa. Mutta niin, nyt jos mä... Tuota... Bumerangitan sua, niin se menee siltikin vaan rikki, okei? Paitti, nyt kun mulla on bumerangi, niin voinko mä myös heittää noita niinku... Näitä täällä rikki. Sitten, että ne ei kerkää kasvaa takaisin. Joo, mä näyttäisin... Okei, hyvä. Se olikin sillä tavalla vaan. Ja nyt sitten sua vielä. Ei. Siinä on nyt joku. Mä en kuitenkaan sitä pystynyt heittämään. Miten? Se toinen oli erivärinen. Mitä jos mä vaan heitän sua tarpeeksi kauan, niin tuhoudutko sä? Tai jos mä teen sun jonkun superlyönnin. Okei, sä et tuhoudu sillä tavalla. Selvä. Eiku hei, nyt se on se. Ai niin joo. Mä katoin vaan sitä päin. Videokuvaus päättyi
Aha. Okei, hei, mulla jostain syystä katkesi facecami äsken. Mun kamera vaan totesi, että videokuvaus päättyi automaattisesti. Kiitoksia. Tämän takia mä vihaan Canonin järjestelmäkameria. Ne vaan jostain kohdin aina päättää, että hei, nyt olisi hyvä aika pistää video poikki. Mutta no joutuu, nyt kun me päästiin tuo kohta lävitte, niin mä voisin sanoa, että tähän kohtaan on nyt hyvä lopetella tää jakso The Legend of Zelda The Wind Waker HD läpipeluuta. Tässä välissä kiitos älyttömän paljon kaikille, että katsoitte tämän videon. Jos piditte siitä, niin voitte jättää halutessanne tykkäyksen videolle ja tilata kanava ja näin päin pois. En pidä tuota loppupuhetta pidempänä. Tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka mieli Lauri. Me nähdään silloin ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!